Kuntavaaleissa kannattaa äänestää sen takia, että kaupunginvaltuustossa ja lautakunnissa päätetään sellaisista asioista, jotka koskettaa meidän jokapäiväistä arkea. Esimerkiksi koulujen ja päivähoidon rahoituksesta. Nyt kun hallitus tekee kipeitä ratkaisuja, niin kunnassa pystytään paikkaamaan niitä vaikutuksia, joita niillä on kuntalaisiin. Juuri näissä kuntavaaleissa kannattaa äänestää esimerkiksi sen vuoksi, että me emme ole päässeet äänestämään tästä valinnanvapausperiaatteesta lainkaan. Me päätetään stadilaisten asioista, siis eli tässä voi vaikuttaa stadilaisten asioihin äänestämällä kuntavaaleissa, yksinkertaisesti näin. Sitä kautta pystyy vaikuttamaan sen oman kunnan asioihin, edes jollakin tavalla. Se on tosi tärkeää, sillä on erittäin suuri merkitys. Mä haluan vaikuttaa siihen, että meillä on reilu peruskoulu, josta erilaiset lapset voi saada hyvät eväät elämään. Mä haluan vaikuttaa mielenterveyspalveluihin, jotta hoitoa pystyy saamaan nopeasti ja helposti ja oikeaan aikaan. Mä haluan myös parantaa sateenkaari-ihmisten yhdenvertaisuutta. Lähiöt on mulle tietysti tärkeä, niiden niin kuin elävöittäminen. Ylipäätään, niin kun ajatellaan kaupunkikuvallisesti, niin täällä on palvelut myös jatkossa. Se nyt on tietysti vasemmistolainen teema, no ylipäätään, että täällä on, niin kuin, on päivähoitoja, on sairaanhoitoja, on kouluja, nuoristaloja. Nämä kuviot kondiksessa. Kulttuuri on myös aika isoja teemoja mulla, varsinkin tämmöinen niin kuin kantakaupungin ulkopuolinen elävöittäminen. Et meillä on tietysti hyviä esimerkkejä viime vuosina tullut kaiken maailman kaupungissa tapahtumia. Ikään kuin tällaiset asiat, nähdä tämä niin kuin kaupunki kokonaisuutena, peruspalut ja kulttuuri ja muut asiat, että se ei pelkästään rajoitu tuonne Töölönlahdelle. Työpaikkakiusaaminen on varsinkin Helsingin kaupungissa erittäin suosittua valitettavasti ja haluan muistuttaa, että Suomi johtaa Euroopassa työpaikkakiusaamistilastoja. Eli tämä asia on todella lähellä sydäntäni. Työpaikkakiusaaminen, koulukiusaaminen, kaikki kiusaaminen. Sluut. Joo, no jos esimerkiksi yhden poimii, niin tällainen lähidemokratian lisääminen on sellainen, että esimerkiksi kuntalaiset sais enemmän päättää omista asioistaan. Ja niillä vaikka esimerkiksi nuorilla voitaisiin budjetoida sitä rahaa, jonka ne saa itse päättää, miten se sillä alueella käytetään, koska he on niitä asiantuntijoita siinä, mitä he tarvitsevat. Nyt helsinkiläinen, sinulla on mahdollisuus äänestää tästä valinnanvapausperiaatteesta. Onko se hyvä vai eikö se ole hyvä? Etenkin Helsingissä on tosi vaikeassa asemassa tällä hetkellä asuntojen todella ylihinnoittelun tähden, niin pienipalkkaiset palvelualojen naiset, etenkin yksinhuoltajääidit, yksin asuvat ja kaikki me ollaan nähty tietenkin nyt, miten tämä hallituspolitiikka kohtelee sairaita lääkekorvasten leikkauksien myötä ja näin edelleen. Et Helsingissä on erittäin vaikea tilanne näiden asuntojen ylihinnoittelun tähden kaikilla näillä heikoimmilla ryhmillä. Äänestä!